11. lähtö päättää tämän upean ravilauantain perinteinen vuodesta 1979 näitty Espoon palkinto auton taakse eturiviin Gal Gadot Racing, Magic Madonna, Tour Night, El Indeed, Club Nordelit, Sahara Trulais, Endless Story, Willow Pride ja takarivista True Devotion, Ice Wine ja Magical Princess. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään ennen lähtölinjaa, laukkaa pahoin yksi Gal Gadot Racing, keskeltä 4 El Indeed hyvin matkaan ja El Indeed johtoon, 2 Magic Madonna sen taakse, ulkoa kiihtyy kovaa 8 Willow Pride, mutta sen Ari Moilan saa piilotettua toiseen ulos, numero 5 Club Nordelit taakse. 3 sisällä puolestaan 3 Tour Night, 4 sisällä 10 Ice Wine, toista rataa 3. 11 Magical Princess, 4. 7 Endless Story, sitten sisällä viimeisinä 9 True Devotion ja 6 Sahara Trulais, ja laukassaan jäi muista parikymmentä metriä 1 Gal Gadot Racing. Avauspuolikassa 16.5 El Indeed sai säädellä tahtia mieleisekseen ensimmäisten terävien satojen metrien jälkeen ja johtaa Espoon palkintoa kuin puolitoista kierrosta maaliin. Takana seuraa 2 Magic Madonna, toista rataa ensimmäisenä 5 Club Nord Elite, sisällä 3. 3 Tour Night, toinen ulkona 8 Willow Pride, 4 sisällä uransa tähän starttiin päättävä 10 Ice Wine, 3 ulkona puolestaan 11 Magical Princess, 5 sisällä 9 True Devotion, 4 ulkona 7 Endless Story, 5 ulkona nyt 1 Gal Gadot Racing, joka on tavoittanut muut, ja viimeisenä sisärataa pitkin 6 Sahara Trulais. 1000 metriä aikaan 19.4. Rauhassa on menty Espoon palkinnossa odottavissa tunnelmissa kirikierrokselle 4 El Indeed, Hannu Torvinen kärjessä, toista rataa 5 Club Nord Elite, 2 Magic Madonna seuraa johtavaa, 3. sisällä 3 Tour Night, toinen ulkona 8 Willow Pride, 4. sisällä 10 Ice Wine, 3. ulkona 11 Magical Princess, 4. ulkona 7 Endless Story ja 5. ulkona 1 Gal Gadot Racing, 9 True Devotion ja 6 Sahara Trulais päättävät sisäradan jonon, kun ollaan viimeistä kertaa takasuoralla. 3. väliaika El Indeedin tahtiin 17.1, sitten havitellaan kirejä. 8 Willow Pride ja sinne iskee ensimmäisenä toisesta ulkoa. Perään 11 Magical Princess, keulassakin tahti kiihtyy 4. El Indeed. Puolittain rinnalla 5 Club Nurelit, pussissa on 2 Magic Madonna, samoin toisessa ulkona 10 Ice Wine, 3. myös 11 Magical Princess havittelee kiriin 4. kun Willow Pride ei tällä hetkellä kärkeä tavoita. Toisessa ulkona odottelee kiritilojen aukeamista 10 Ice Wine ja Iikka Nurmonen löytää ne, kun loppusuora aukeaa. 4 El Indeed kärjessä, rinnalla 5 Club Nordelit ja ulkoa syöksyy vielä mukaan taistoon kärkisijoista 10 Ice Wine, mutta kyllä 4 El Indeed hallitsee. 2. tosi tasaista, Espoon palkinnon vie 4 El Indeed, Hannu Torviselle päivän 4. Kolmetoista nolla viimeiset 500 metriä. Espoon palkinnon lähdön 11 voittajaksi vahvistetaan 4 El Indeed, Hannu Torvinen tuloksella 16.9. Yleisölle muistutuksena, vaikka kilpailut tähän päättyivät, niin meno Vermo-areenalla ei hiljene 9 asti. Juhlakansaa viihdyttää paikan päällä Trubaduuri.
Esittäytymään on saapumassa 11 lähdön perinteisen Espoon palkinnon voittanut numero 4 EL Indeed. EL Indeedin on kasvattanut ja omistaa EMP Invest Oy Nastolasta. Elina Laakkonen valmentaa ja ohjaksissa Hannu Torvinen jo nappaa päivän 4. voittonsa. Oikein lämpimät onnittelut. Voittajaa on onnittelemassa Espoon kaupungilta valtuuston varapuheenjohtaja Markku Sistonen, kaupunkisuunnittelulautakunnan puheenjohtaja Jouni Särkijärvi, projektijohtaja Hilkka Julkunen ja Hippoksen hallituksen puheenjohtaja Antti Lehtisalo. Lisäksi Verman hallituksesta Mikko Salminen, Pertti Koskenniemi, Jari Vähänen ja Eero Erkkilä sekä vielä Verman toimitusjohtaja Heikki Häyhä. Oliko Joonas tiedossa vielä tulojärjestystä toisen ja kolmannen sijaan osalta? Sehän oli erittäin jännittävä tasainen kamppailu. Miten kävi Ice Winein uransa viimeisessä kilpailussa? Tulojärjestys oli 4 EL Indeed, 5 Club Nordelite, 10 Ice Wine, 4-5-10. Ice Wine, mahtava kolmonen, mutta ei lähdön parhaasta jäänyt minkään näköistä epäselvyyttä. Se oli numero 4 EL Indeed. Elina Laakkonen, hevosen omistaja, kasvattaja ja valmentaja ja hoitaja Henna Lehtomäki on täällä sitten juhlimassa Elinan puolesta ja ottamassa vastaan onnitteluja. Nämä lähtevät kaikki nämä palkinnot sitten myöhemmin tuonne Nastolaan Elinan tallille. Ja Hannu Torvinen, päivän ohjastaja, nimi 4 voittoa hänelle. Ja kuten äsken kuultiin Skyfall Shinein voittajahaastattelussa, niin kova luotto oli EL Indeedin ja se luotto piti. Se luotto kantoi komeasti maaliin asti ja tämän vuoden 4. uran 15. voitto on tosi asia. Hannu Torvinen onnistuu silloin, kun pitääkin, eli kun isoa rahaa on jaossa. Tänään Vermon 7-5 4 arvokasta ykkössijaa. Ja kun tuossa kysyi Vinci Powerin voiton yhteydessä, että onko itseluottamus kohdallaan, niin se totisesti on. Onnea. Kiitos. Tulokset puhuvat puolestaan. Mahtava lauantai sulla. No joo, hevoset on mennyt tosi hyvin. Että totta kai aina sitten, kun on paljon startteja, niin jotain aina tulee, sit, mitkä ei mene ihan niin hyvin. Mutta kaikin puolin ihan loistavasti meni. Että kaikki, mitkä voitti ja mitkä oli sijoittu siihen lähellekin, niin kaikki meni hyvin, että ei mitään probleemaa. Eikä ollut mitään probleemaa EL Indeedilläkään hakea se johtopaikka ensinnäkin. No joo, hevonen lähti kyllä hyvin liikkeelle, että ei siinä ollut, että en tiedä sitten, että olisiko ollut sieltä varaa sitten vastata vai tyydyttiinkö vaan sitten siihen, että mutta lähti tosi hyvin liikkeelle ja että totta kai Vilopred lähti ulkoa kovaa, että joutui vähän lähteen siihen sitten vielä vastaamaan, mutta helposti se piti kärkipaikan. Ja helposti piti lopussakin se kärkipaika. No piti joo, että kyllä hevonen voitti tosi helposti, että viimeinen 150 metriä niin vähän irrotti siinä, niin hevonen lähti kyllä tosi hienosti eteneen siitä, että voitti kyllä ihan oikeinkin helposti. Kuulepas, Elinallahan voi olla tässä hyvinkin Suomen ykköstamma tällä hetkellä. No joo, tässä ainakin tässä lähdössä oli tietysti varmaan kovimmat tammat, mitä on. Ja totta kai jotain varmasti puuttuu ja näin, mutta totta kai tammat tulee kovia tammalähtöjä, että nyt kuitenkin tuli tauoltakin tähän lähtöön. Mutta kyllä tämä varmasti on yksi semmoinen, millä kehtaa ainakin ajaa niitä lähtöjä, että kyllä se sen verran hyvältä tuntuu ja toivotaan tosiaan, että se jatkaa samaan malliin, niin varmasti on, niin kuuluu niihin avoimiin tammalähtöihin. Joo, no kohta alkaa olla tällähän kehtaa lähteä porukkaan kuin porukkaa nykyvireessä. No joo, että hyvin se on mennyt, mutta totta kai sitä aina vaikea sanoa, että kyllä lähti niinkin kovene ja näin, mutta toivotaan tosiaan, että kaikki menee hyvin, mutta kyllä mä tykkään, että se on mennyt niin paljon eteenpäin nyt talven aikana, että se on kyllä tosi loistavaa suorittaja tällä hetkellä. Kerro vielä sinun, Elinan ja Hennan yhteistyöstä, minkälaista se on? Onko starttien välillä soittelua? No siis ei mitään erikoista, totta kai sitten aina, että minne mennään ja totta kai mietitään yhdessä ja että kaikki on mennyt tosi hyvin, että ei meinaakaan mun puolelta ole mitään ongelmia, että totta kai aina välillä epäonnistutaankin näin, mutta hyvin ollaan pystytty niistäkin keskustelemaan ja homma on jatkunut hyvin, että ei ole mitään. Mistä rakentuu hyvä tiimi ravihevosen ympärillä? Mitkä ovat sellaisia tärkeitä asioita? No niitä on tietenkin ihan hullun paljon, mutta siis se, että ehkä semmoinen, mä tykkään semmoisesta, että on niinku positiivinen ilmapiiri sen niinku hevosen ympärillä, että sitten se aina tarttuu sit siihen ohjastajaan ja mä uskon, että sitten ohjastajalta taas siihen hevoseen, että ollaan positiivisia ja semmoisia tehdään yhdessä, niin se on, että välillä voitetaan, välillä hävitä. Entäs keskinäinen luottamus, miten tärkeä asia se on? No on joo, että kyllä totta kai se rakentuu siihen, että milloin ainakin itselle, jos niin kuin henkilökohtaisesti, niin sitten on aika rento niin kuin ajaa sitten, että totta kai jos sitä painetta laitetaan pannuun kauheasti ennen startteja, niin ei se nyt ihan ole tietenkään hyvä tilanne, mutta totta kai paineita pitää olla, että pystyy suorittamaan hyvällä tasolla.
Tänään oli rentoa tekemistä positiivisen ilmapiirin ympäröimänä. Onnea EL Indeed ja koko porukka sen taustalle. Onnea Hannu, päivän hahmo, 4 voittoa. Kiitoksia Lauri. Hannu Torvinen niittaa tämän Vermon ravilauantain ohjastajan ominaisuudessa. Ja EL Indeed on mahtava hevonen, joka voittaa perinteisen Espoon palkintokilpailuina. Sitten on enää valokuvat ja kunniakirros edessä ja sen jälkeen mahtava ravilauantai täällä maamme pääradalla on takana. Ja keskiviikkona jatketaan. Kavio-uran puolella tapahtumat tosiaan päättyneet, mutta jatkot ne pyörähtää saman tien käyntiin ravintoetuen keskikerroksen Voltin puolella, eli siellä jatkuu meno aina kello 20 yhteen saakka. Voltissakin keittiö auki kello 20 asti, ja myöskin jos haluaa nurkka Norjan Muumarkkinin 75 kierrosta seurata, niin sitä voi seurata puolestaan ravintola Ravillan puolella. Perinteisen lämminveritammojen Espoo-palkinnon paras vuonna 2023 on EL Indeed. Nastolan tamma, Love Youn tytär, ottaa 15 voittonsa tämän vuoden 4. ykkössijansa suorastaan ylivertaisen esityksen päätteeksi. Koko matkan johto oli tosi asia ja tuloksella 16-9 karkaa EL Indeed kilpasiskoiltaan. Onnea myöskin Ice Winein taustavoimat tämän päivän hienosta suorituksesta ja kolmossijasta ja nyt sitten hyvää. Hyvää siitosuraa Ice Winelle ja hyvää jatkoa EL Indeedille. Hannu Torvinen lauantaan ykköskuski 4 voitolla. Henna Lehtomäki hevosen hoitaja tässä vielä rataa kiertämässä kunniakierroksella. Ja kiitos tästä mahtavasta ravilauantaista tänään täällä Vermossa joka Iikalle ja Iitalle. Hienoa, että olitte mukana. Keskiviikkona Vermo jatkaa ja 6.-7. päivä toukokuuta sitten Vermon kevään ja koko vuoden yksi kohokohdista. Finlandia viikonloppu. Siellä nyt sitten viimeistään nähdään. EL Indeed, Espoon palkinnon sankaritar kunniakierroksella. EL Indeed, Espoon palkinnon voittelu yllä.